Moi kaikki, mun nimi on Justus Jokinen. Jotkut teistä saattaa tuntea mut nimellä Rauski. Tervetuloa seuraamaan amatöörikokin yritystä tehdä sun elämästä helpompaa. Tarkoitus olisi luoda nimenomaan teille kaikille arjen sankareille ja ihanille katsojille sekä meidän rakkaalle pääministerille helppoja, toivon mukaan halpoja, lämpimiä kotiruokavaihtoehtoja. Halpoja, helppoja kotiruokavaihtoehtoja. Me keskitytään täällä nimenomaan täsmällisyyteen, hyvään laatuun, ja johonkin kolmanteen asiaan, minkä mä kerron teille ihan kohta. Koska mä unohdin sen. Ehkä se kolmas asia olisi se, että me keskitytään näyttämään itsellemme ja muille, että ruoanlaitto voi olla myöskin hauskaa. Viime videossa mä tein kalan fileoinnin lisäksi sellaista uunipaistettua lohta. Paistin pannulla! Pannulla paistettua lohta. Kaikkein parhainta ja kaikkein hauskinta siinä videossa oli nimenomaan nähdä teidän kommentteja. Ja mä ajattelin aloittaa tämän videon lyhyesti lukemalla muutamia niitä. Tosi moni kommentoi sitä, että mulla ei ollut tarpeeksi terävä veitsi sitä fileointia varten, ja nyt jälkeenpäin niin mä oon samaa mieltä. Mä en muista, taisin mainita sen siinä jossain vaiheessa kans. Sit mä en kuitenkaan niinku kuunnellut itteeni. Ruoan nimi voisi olla Fisu Slap. Ei yhtään hassumpi. Lohi Slap. Tosi moni kehuu kans sitä ruokaa, mikä saa mut. Tämä on niin iloisen. Ota se Amogus-lelu ja polta se. Hei! Green Guy on meidän tärkeä maskotti täällä, ja sitä paitsi on tosi vaikea polttaa. Aterien nimeksi sopisi aika hyvin possua punaviinikastikkeessa. Vittu misteri auto, saatana. Reseptin nimi Salmon Marine. Se on aika hauska. Ihan hemmetin hauska video 5/5. Sä! Oot ihana. Tämä on itse asiassa yksi asia, mikä tosi monta kertaa näkyy näissä kommenteissa, että neitsyt oliiviöljyssä ei saa paistaa, siitä tulee karsinogeeneja. Mä en nyt mikään kemisti ole, mutta kylmäpuristettu extra virgin oliiviöljy on sovelias paistamiseen. Se on joku vanhan maailman myytti, että sitä ei voisi käyttää. On totta, että se savustuu vähän pienemmissä lämpötiloissa kuin rypsiöljy, missä esimerkiksi kannattaa uppopaistaa. En missään nimessä käyttäisi mihinkään kovin korkeisiin lämpötiloihin extra virgin oliiviöljyä. Varsinkin, mutta tässä on semmonen juttu, että tää meidän upopaska hella, induktioliesi, mä oon aika varma, että ei pääse edes 90 asteeseen. Niin ei hätää, mä en kuole mihinkään karsinogeeni yliannostukseen. Muuten ihan validi pointti, kyllä. Äijä näyttää Walter Whiteilta. Juli, we need to cook. Söit muuten kalan paskasäkin. Hyvä juttu! Puu lasta, ei nyt jumalauta. Mikä ihmeellistä siinä on? Mikä on se vaihtoehtoinen asia sille? Koska mä en ainakaan mitään rautalastaa rupea käyttää. Sehän vaan skraapii sen pannun. Jos te ihmettelette sitä, että minkä takia mä en käytä muovilastaa verrattuna siihen, mä käytän puulasta, niin miettikääpä se tällä tavalla. Kun näistä lähtee ajan myötä palanen irti, niin kumpi olisi vähemmän epäterveellistä syödä? Muovin palanen vai puun palanen? Think about that. Satana! Rauski, kun perunat leikkaat kahtia, niistä lähtee ravintoaineet karkuun. Euro per kilo perunoita. Perunan molekyylit! Ei! Ui pahus sentään, kun sinne ne karkasivat. Miksi se ei kuori niitä valkosipuleita ekana? Häiritsee hyvin paljon. Veitsen terällä pamautetaan niitä turpaan. Unohit ottaa anopin palan pois, eli ruodot. Siitä piti vielä nyppiä. Ruodot. Ihmiset ei ilmeisesti ole kattonut mun aikaisemmin. Tosi moni sanoo sitä, että toi oli vähän liian tyyris hinnaltaan. Mä koitan katsoa tosi tarkkaan sen hinnan, mikä siitä tulee sit lopullisesti kuittiin. Mutta idea ehkä oli enemmän just, että ei niinkään halpaa ruokaa. Ei mennä sieltä, mistä aita on matalin. Mutta kuitenkin sieltä, että joku budjetti löytyisi. Ja kun näitä nyt kuitenkin muutamainen jakso toivon mukaan tulee, niin siinä nähdään semmonen kokonainen kaari niissä asioissa, mitä me ostetaan, mitä me käytetään, ja sitten niiden toistuvuutta, ettei jatkuvasti tarvitsisi niitä samoja asioita, kuten suola, oliiviöljy ja muuta tällaista, hakee kaupasta ja sitten sillä tavalla säästää rahaa. By smart, not dumb.
This was in my recommendations. I have no idea what this language is, but I'm watching the video all the way through. Hey, shout out to you, my friend. Hope you have a fantastic summer. Also, this is Elvish. Tää on sitä tonttukieltä nyt, kun mie tässä lähden, mä kerron sulle. Vastikkeesta, jos haluaa sileämpää ja parempaa, niin sirottelee vehnäjauhon sillai pikkuhiljaa. Nyt kun teit yhdellä ruokalusikallisella, niin tekköö vaan sivuttai runkkaavaa liikettä ja sitä rattaa, you know. Sitten toinen vinkki. Mikä se eka oli? Viimeinen vinkki. Ottaa lohesta nahka pois, kun on kääntänyt, jos syö vähän useamminkin. Siin on elimistöllä haitallisia aineita. Sen voi syödä, mut meikä ei syö. Meikä ei syö, mut se voi syödä. Meikä ei syö. Ei oo mun juttu. Mä oon koittanut syödä lohen nahkaa. Se ei ole oikein mun juttu. Kiitos Miksu. Kiitos niin paljon kaikille kommenteista, tsempeistä ja muutenkin palautteesta. Ne oli tosi hauskaa luettava. Mutta nyt, päivän aiheeseen. Keltainen kana. Otetaan ostoslista. Pistetään hattu päähän. Ja käydään vaikka tällä kertaa K-kaupassa. Keltaista kanaa varten maustehyllyltä lähtee niinkin eksoottisia yrttejä mukaan kuin sahrami, valkopippuri, kurkuma, kardemumma ja kajanepippuri. Sen lisäksi käymme soossihyllyltä hakemassa Kikkoman! Haemme myös purkillisen persikkaa sokeriliemessä Uncle Ben's Jasmin riisiä ja riisiviinietikkaa. Tää ei ole normaali. Tää on sairasta. Nyt on kaupassa käyty. Kaikki tarvittava. Ostettiin paljon mausteita taas. Mausteet on kivoja. Kokonaisvaltaisesti tuli hintaa 22€, 26 senttiä. Huomautan, että asiat kuten niinku riisi, Uncle Benny's riisi, on 4€69, mutta siitä nyt onneksi saadaan useaa ateriaa irti. Mä lupaan, että tästä tulee säästöjä. Kyllä tulee. Mä voin tehdä teille joku kerta, tiiäks jotain budjettiruokaa, niin kuin ihan oikeasti sellainen budjettiruoka, mikä on tarkoitettu opiskelijalle. Tämän päivän aihe on herkullinen Jyväbroilerin rintafilee. Valitettavasti tällä kertaa ei otettu kokonaista kanaa, minkä mä nypin ja valottelen. Ja ei, nyt mennään ihan tällä pakettiversiolla, joko. Joku muu saa sit, jos osaa, niin ottaa kanan ja käyttää kaikki sieltä, tiedäks, laittaa siitä luuta ja pistää kuutioiksi ja liemiin herkuiksi ja kaikiksi. On pakko myöntää, että mulla ei ole aikaa opetella siihen. Tiedäks, mulla on hädintuskin aika käydä Prismassa. Näiden kaikkien ainesosien lisäksi me voidaan käyttää aikaisemmin ostamia asioita, kuten oliiviöljy, valkosipuli, suola, persilja, sitruunatiiviste ja sitten kanaliemikuutiot. Näille me tehdään niin sanottu perhosleikku. Ja me vedetään nämä suikaleiksi. Tällä kertaa voitaisiin aloittaa sillä, että olisi terävämpi veitsi kuin viimeksi. Lähdetään tekemään. Meidän ei muuta tarvii tällä kanalle nyt tehdä muuta kuin suikaloida. Jos haluaa säästää rahaa niin, ja vaivaa, niin eihän sun ole pakko tehdä mitään perhosleikkausta sun kanalle. Ostat vaan sellaisia valmiit suikaloita. Eli mä otan nyt tosta noin sivulta. Toivottavasti, oi nyt on terävä. Nyt on terävä veihti. Tehdään tuohon puoliväli leikkuu tolla tavalla. Sitten vähän mäiskitään tosta noin saman kokoiseksi kaikkialla. Noin paksummat kohdat menis lyttyyn. Mä otin vähän liian lähellä tuota keskikohtaa. Sen huomaa tosta, että se repeää. Sitten me tehdään tällaisia vähän niinku omia suikaleita. Tein itse säästin, paitsi technically en säästänyt. Noin siististi. Tuollaiset pitkät palat on parhaiten. Sama toiselle. Tällä kertaa otan vähän varovaisemmin. Noin ja mä iskitään. Tuli silmään. Sekin ampuu. Ai mut hit, nythän mä tajusin. Mutta puuttuu mun essu. Mikä ihmetkään, ettei tästä tuu yhtään mitään. Eli se mitä me tehdään on kanasuikaleet sellaisessa, no te tuutte näkemään, hyvin maustetussa kastikkeessa ja riisiä. Ihan perus kotiruoka. Sille on oikee sanoo ei. Nyt kun meidän filesuikaleet on valmiit, me voidaan leikata kaikki muut efektit. Tossa amokus mies oli vienyt mun valkosipulin. Jumman kautta, that's kinda sus. Ah, you sussy bugger.
tehdään silleen, että mä otan kokonaisen valkosipulin. Sama juttu kuin viimeksi. Kirotaan, kun me avataan tää. Trapetsitaiteillaan roskat roskiin. Vedetään niitä valkosipuloita turbaa. Mä otan noi valkosipulin tyven päät, noi ruskeat kohdat. Hyvin mielelläni eritin ihan veitteen kanssa. Hajaa! Kana on kyllä varmaan sellainen raaka-aine, mitä tässä taloudessa syödään kaikkein eniten. Ja mä väitän, että tää mun resepti, tää keltainen kana, se on ollut mun kanssani todella pitkään, mutta mä olen täydellistänyt sen ihan vasta tän vuoden puolella. Tietenkin täydellisyyttä havitellaan joka ikinen hetki, joka ikisestä päivästä, joten mä en oleta, että se on täydellinen. Mutta mä olen täydellistänyt sitä. Mitä mä selitän? Tää resepti, se on lähtenyt siltä ajalta, kun mä olin itse opiskelija. Ja ainut tyyli, miten mä maustoin sen kanan, kun mä paistoin sitä niin pienessä tilkassa vettä, oli nuudelipussin sisällä löytyvä mauste. Se oli niin budjettiruoka kuin olla ja voi. Mä ostin filesuikaleit, jotka oli just tyyli €1.99. Ja sit paketti nuudeleit, mikä on mitä 35 senttiä. Ja sit se maustamisen hoiti sen nuudelipussin sisällä oleva paketti, jotain chiliä ja mitä kaikkea olikaan. Se oli tarpeeksi. Sit se oli sellaista kumista. Hyvin köyhää. Kana filesuikale soopaan. Näin, kauniisti. Valkosaibelsit. Mä otan tästä vielä bershikat valmiiksi. Näitä ei tarvita kaikkia, että periaatteessa tämänkin voi säästää niinku kahteen ateriaan, mut sit se täytyy käyttää suht nopeasti. Koska kun sä avaat ton purkin, niin sieltä lähtee ravinto-arvot karkuun. Tommosia puolikuun palasia. Eli se mitä me tehdään tää persikalla on, kun me ollaan paistettu meidän kana, me jätetään se folioon hautumaan näiden persikkapalojen kanssa. Tässä voi käyttää myös mangoa, mutta mango maksaa enemmän. Jotkut teistä saattaa ajatella, että toi persikka kanan kanssa on vähän niinku, no, ananas pizzassa argumentti, mutta mä lupaan, että kaikkien noiden mausteiden jälkeen, mitä me käytetään tähän kanaan, niin siihen haluaa just sen raikkauden, mitä toi persikka tuo. Ja me otettiin nyt nimenomaan purkki persikka siksi, koska se on se edukkaampi vaihtoehto. Mä pistän ton nyt jääkaapiin venailemaan. Sit mä voisin ottaa yhden sipulinipukkaan. Meillä on vieläkin noin sipulit, aikaisemmat nää päät. Muistakaa. Ne on vielä tuolla säilössä. Are you watching? Mä editoin nyt silleen, että... Ykkösen. Otetaan noi vähän haitusen näköiset kärjet pois. Vähän tuot päästä, me ei tarvita niin paljon. Sitten me leikataan meidän sipulinipulit. Tämä menee tosiaan semmoiseksi koristeeksi vähän siihen päälle. Tollasta noin. Ei tarvi paljon. Se on kiva aina olla vähän vihreätä siinä ruuassa. Varsinkin kun se on keltainen. Ihan freshi. Mitä? Mitä ällöä siinä on? Silleen se kuitenkin sun suus... Teitä ihmisiä. Pistetään hupo päälle. Tässä on se ajanhallinta todella tärkeä, koska kana ei kokkaanut kovin kauaa. Mä aloitan tässä vaiheessa ennen kuin kana menee edes pannulle mittaamaan riisiä. Mä pistän 2 desiä, eli periaatteessa desi per aterioitsija siivilään. Muistakaa, että jasmin riisi is the way to go. Semmosta ihan pikkasen viileetä vettä, kylmääkin saa laittaa pestään tää riisi juoksevan hanan alla. Saadaan tällä tavalla se tarkkelys. Aha, bojes. Rasivistellaan vielä tosta pikkasen ja suhistellaan, sit vaan kipataan. Koska oli 2 desiä riisiä, niin... Tiedättekö siellä kotikatsomossa montako desiä vettä pistetään? Montako? Ei vanhan miehen korvet kuule! Oikein, 4. Yhden suhde 2 riisiä vettä. Me pistetään riisi pannu molemmat kuumenemaan riisille. Missä mun suola on? Aika kuluu! Pistetään 1 teelusikka suolaa. Sit me tehdään jotain, mistä moni on minua kritisoinut. Me otetaan kardemummaa, about teelusikka, ja me pistetään se tonne. Tarkoitus koittaa saada siihen riisiin vähän tekstuuria. Me pistetään kattila meidän riisin päälle. Pikkasen tästä vielä puulastalla. Sekoittelen.
Puulasta. On muuten ollut perhekalleus tuo Puulasta. Se oli silloin aikanaan tuo Jokisen peräherkki persreikä, kun se käytti sitä silloin. No niin, kattokaa nyt tätä. Katsokaa nyt, mitä täällä tapahtuu. Just a little bit of olive oil. Kanat menee. Sitten kun se kuulet ton tirinän, niin se tarkoittaa sitä, että se on just oikeassa aikaa laitettu ne kanat sinne. Sitten nyt on tää ajankäytö oikeasti tosi tärkeä. Otetaan vähän alle yksi teelusikka valkopippuria. Se olisi puoli teelusikkaa valkopippuria. Sitten sitä saakelin suolaa. Noin teelusikka. Silleen kaikki pinnat tuolta saadaan peitettyä. Ihan pikkasen vielä lisää. Noin. Mä sekoittelen nyt jo sitä pikkasen. Sinne tulee vielä paljon muuta, kuulkaa. Eihän tää keltaista vielä nähnykkää. Keltainen kana. Täytyy varoa, ettei keltainen kana oo ilman huomioon. Jos sen antaa paistua, niin siitä tulee kuiva kana. Jos sä lisäät sinne liikaa kaikkiin nesteet, niin siitähän se on kusinen kana. Mä otan tätä kajanen pippuria. Tän voi jättää pois. Mä tykkään sellaisesta pienestä lämmöstä mun kanassani. Ja tätä ei paljon tarvi. Ei edes puolta teelusikkaa. Tollain noin. Tossakin saattaa olla ihan liikaa. Tässä vaiheessa mä voisin heittää sinne kurkumaa. Tää on yksi niistä pääasioista, mikä luo meille sen keltaisen värin. Tätäkään ei tarvii kovin paljon. Alle, no joku puolta teelusikkaa. Itse asiassa alle puolta teelusikkaa nyt, kun mä katson. Meidän riisi rupeaa kiehuu. Sama Puulasta nyt meni sinne. Se meni kanasta riisiin. Sitten mä pistän munakelloon 10 minuuttia. 10 minuuttia menee riisissä. Siinä on meidän aika. Siinä ajassa tarvii saada chickeni valmiiksi. Kun mä sekoittelen tätä, niin se rupeaa nyt jo muuttamaan väriä keltaisen. Ja meillä on just oikea lämpö. Se näyttää joistain kohtia vielä raalta. Niin meillä on pikkasen aikaa lisätä meidän muut mausteet. Nyt on hektistä. Nyt on hektistä. Tässä vaiheessa mä heitän sinne valkosibulit. Persilia, yksi teelusikka. Tää on speedrun, okei. Tää on chicken speedrun. Ei oo kanan lento, on kanan nopea juoksu. Sahrami on niin jännä. Se on niin jännä. Se oli kaikkein kallein näistä mausteista. Ja sitä saadaan vähiten suhteessa. Tossa on kaikki, mitä sä maksoit. Ja se oli sahrami 0,5 grammaa. 3,30 €. Ja kukaan ei syytä teitä. Kukaan ei suutu teille, jos te jätätte tän tästä pois. Mut kattokaa, miten vähän me tarvitaan sitä. Mä pistin liikaa. Noin, eikö se? Se rupee näyttää aika hyvältä. Se rupee näyttää jo tollasena aika hyvältä. Ja nyt me rupetaan heittää sinne meidän nesteitä. Sitruunaa, taas tommonen pieni pyöräytys. Riisi, viini, etikkaa. Ei enempää kuin 2 ruokalusikkaa. Ja sit tulee meidän taikasana, meidän taikasoosi, ja se on soijakastike. Kikkoman! Mä laitetaan kikkomääni. Mitä? Kaikessa on korkki! Oli aikaa tällaisen. 2 ruokalusikallista kikkomänssiä sinne, niin... Oi jettä. Se tuoksu, mikä tästä lähtee. Tästä yhtälöstä tällä hetkellä. Viimeksi ostettiin kanaliemikuutioita. Mä väitän, että tossa tulee todella mukava makusta jo tollasenaan. Mä haluan käyttää sinne silti vielä puolikkaan kanaliemikuution. Mä rikon sen tonne ympäri ämpäri. Otetaan meidän Puulasta ja sekoitellaan. Meillähän jäi siitä lohesta viime kerralla vähän ylimääräistä ruokakermaa. Me voidaan lisätä se tänne kanan kanssa nyt. Se 1 desi. Kaikki käytetään, ei tule mitään hävikkiä. Se tasoittaa silleen mukavasti sen tulisuuden ja sen viinietikan kanssa ja tekee sellaisen pehmeän maun siihen kanaan. Itsehän jätin sen nyt tästä reseptistä pois, mutta se on yksi asia, mitä voi tehdä. Aikataulussa siitä, kun pistettiin riisi, niin meillä on 5 minuuttia. Ajankäyttö tällä hetkellä on ollut aika bueno. Mä väitän, että nää rupee olemaan aika döneri tässä näin. Hetki. Ai saakeli, on mä vitun kone. Se tuntuu ja varmaan näyttää siltä, että mä vaan perseilen ympäriinsä, mut toi on hyvää. Ei saakeli. 3 minuuttia. Tiedättekö mitä mä teen? Mä otetaan kanat pois. Mä otan folioon. Mä otan tämmösen, missä näkyy päivänvalo läpi. Mä koukin nää kanat. Koittain säästää mahdollisimman paljon tota soosia tähän pannulle. Me heitetään ne näin. Se mitä mä haen takaa tässä on, että tää pannu on nyt täynnä herkkua, tota makua. Me koitetaan tehdä siihen kastike. Tossa meidän kana. Se on ihan fine. Se on fine. Se on döner. Näin. Sipotellaan nää persikat tänne näin ympäriinsä. Ja me tehdään näistä nyt sellainen nyytti. Siellä on meidän kanat. Siellä on meidän valmiit kanat. Me ollaan edelleen selvitty tästä. Me ollaan edelleen selvitty tästä 10 minuutista. Tänne jäi 1. Riisi on nyt ollut 10 minuuttia. Se on melkein valmis. Siellä on ihan vähän vielä kosteutta. Me halutaan päästä tosta kaikesta eroa, mutta me annetaan sen olla. Ja toivon mukaan meidän kastike onnistuu. Me lisätään tähän pannuun, missä on tätä makua nyt, 2 desilitraa.
vettä. Ja tuodaan se takaisin. Se haaste tässä on nyt se, että paistinpannu ei ehkä ole se kaikkein optimaalisin jonkun soosin tekemiseen, tiiäks. Mä koitan saada tästä nyt meille kaiken tämän maun, kaiken tämän herkun, kaiken tämän, mitä tässä on, koska toi on oikeasti niin hyvää. Kehtaaks mä heittää siihen leivinjauhoja? Se sakeuttaisi tätä. Se voisi kiinteyttää tätä. Se ei saisi jäädä raaaksi. Sen täytyy kiehahtaa. Mä pistän tänne taas tämän vanhan kunnon yhden ruokalusikan. Katotaan. Tää on vähän extempore tällainen juttu tässä nyt. Mut siis... Kato nyt, kun tää tekee tälleen, voi perhana. Tää on nyt just niinku sellainen full on panic mode. Että se on niin hyvää. Ja meidän riisi näyttää siltä, että se on dörneri. Joo. Se on just hyvä. Nyt on operaatio pelastakaa sotamies kastike. Nyt on paniikki. Ui, näyttää kaunilta. Tää ruoka kans, mä puhuin kameran henkilökunnasta. Kids, don't try this at home. Siellä on. Crazy they called me! Well, who's laughing now? Riisi, herkullista, persiikkaa, kanaa. Itse asiassa mä pistän ensin, tehdään tää drippi ympärille, drippi. Tosi se on ilikainen se lautanen tässä. Ja sit vähän garnishiksi tota kesäistä sipulia. Siinä olisi meidän hyvin hektisessä ympäristössä tehty keltainen kana. En malta odottaa, että pääsen nyt maistamaan. Mä otan tosta kanaa, pienen palan. Bershikkaa kastikkeisella riisillä. Se on liukas persikka. Ai että. Se on hyvä. Ainoa. On se hullu. Sori, mä rupesin syömään. Ainoa asia, mitä mä itse tiedostan ja huomaan, kinasen liikaa kurkumaa. Se vähän lorahti. Sitä ei tarvi paljon. Kuten viime videossakin, mulla on pieni kysymys esittää teille. Mikä olisi sellainen opiskelijabudjetti ruoka, minkä te haluaisitte nähdä? Eli mikä se pääaine siinä on? Ihan mielenkiinnoista kaverin puolesta kyselen. Mikä se pääaine olisi? Onko se jauheliha, kana, kala, herne? Toivottavasti tällä videolla te huomasitte, kuinka hauskaa kokkaaminen voi olla. Kiitos tosi paljon sulle, että katsoit tämän videon. Ja jos testaat, niin muista jättää kommentti. Jos tykkäät, muista jättää peukaloa. Mä ja mun puulastat lähdetään nyt herkuttelemaan mun keltaista kanaa. Mä syön näillä tällä kertaa. Mä syön, mä kauhon sen mun suuni. Kiilto ei ollut huono, rauskinkaan kaljun pää. Tänä outburst of hajoaminen aina vähän väliä täällä keittiössä.